Joo, se on nyt niin, että kävi tässä, että niinku Cyberman Show voi hyvin ja porskuttaa eteenpäin niinku aina parhaina päivinä ja raha ei ole pennen vertaa, mutta kun tuo pää raksuttaa, niin se kyllä keinot aina keksitään. Että niinku Ustreamilta sain striimaukset kuntoon ja live-encoderin pistin pyörimään koneeseen ja serverin pistin koneeseen ja Apachen tuon Linuxin työtä kunhan se on, niin sehän pyörii kuin ajatus ja vakaana pyörii kuin ainakin jo. Ja sitten niin ei mitään, että niin nyt mä taas pidän yhtä kameraa päällä. Mulla on tuo yksi nurkkakamera tuolla seinässä kiinni ja se on nyt niin, sitten niin 24/7, että niin tämä on nyt, että niin tämä nyt pistin tuon chatinkin tuohon Irkin tuon Irkin tuohon webbikamera tuohon Ustreamin alle, että niin niin jonnet voi tulla vittuilemaan mulle, mutta niin jos ne alkaa häirittämään, niin mä menen sitten pois. Mä vaihan vaan kanavaa, että mulla on monta kanavaa tuolla auki. Mulla on Irknetti tuolla ja sitten mulla on Irknet ja jos siellä vaan alkaa jonnet hyppelemään, niin mä sitten lähden helvettiin sieltä tuolta Cyberman Show-kanavalta. Mutta niin tämmöstä nyt, että niin kun mä en osaa olla tekemättä mitään. Se on ihan yhtä kidutusta perkele, jos mä en saa tehdä jotain. Mulla pitää olla jotain tekemistä, että niin no, joten mä oon naimisissa tämän internetin kanssa. Tuli yskäkin ja nokkatukossa tietenkin. Mä oon huomannut, että mä en nuku hirveän paljon. Mulla ei uni riitä mä saatan illalla nukkua pari tuntia vuorokaudessa. Kumo juttu. Mutta niin tuo oli ihan turha ostos tuo tabletti ja sitten tuo käsiriki. Tiistaina tulee se mobiileriki, se 10 metrin mobiile. Sitä mä ootan kuin nousevaa aurinkoa. Sitä voi tietokoneen kanssa ohjelmoida. Sehän on niinkö märkä unelma. Märkä uni. Semmonen riki, mitä voi ohjelmoida. Mähän pistän se ihan uuteen uskoon. Siinä pitäisi tulla USB-kaapeli ja sitten softa mukana siinä rikissä. Että semmoista ja olkaa ihmisten lailla ja uskokaa iskä ja äiskä ja noudattakaa lakia ja järjestystä ja kohdelkaa kansa ihmisiä hyvin ja semmoista. Moikkelis!